kanssa siellä näin. Kitti! Anteeksi. Siellä tulee helposti hiki tanssias. Tää? Niin. Lämpeneekö tanssi? Niin. Ei mitään. Onko sinulla kontaktivaikeuksia? Tunnetko itsesi typeräksi vastakkaisen sukupuolen läsnä ollessa? Haluaisitko olla hauska seuramies? Oletko tullut ajatelleeksi, että juomatavoissasi saattaa olla jotain vialla? Onko suhteessasi alkoholiin toivomisen varaa? Niin. Mitäpä jos ottaisit kunnon kännin? Humalaisena olisit varmasti hauskempi. Kokeilepa asiaa. Että mikä on naisen käden raja paistii paljon. Etkö siellä? Paistii paljon lihaa pehmeä. Naisen käsissä komea. Humalaisena sinäkin olisit hauskempi. Kokeile vaikka. Suosittelemme lämpimästi.